Tervetuloa taas tähän liikenne- ja viestintäministerin viikkokatsaukseen. Tällä viikolla vietetään lapsen oikeuksien viikkoa ja tämä näkyy tietenkin myöskin täällä meidän liikenne- ja viestintäministeriössä. Kaikilla lapsilla on oikeus turvalliseen arkeen ja täältä tietenkin katsotaan sitä liikenneturvallisuuden näkökulmasta erityisesti. Kaikkien meidän aikuisten, meidän vanhempien velvollisuus on huolehtia siitä, että lasten turvaistuimet on kunnossa siellä autoissa, että on kypärät, että heijastimet heiluvat ja itse tietenkin, että me noudatamme nopeusrajoituksia, huolehdimme tarkkaavaisuudesta siellä liikenteessä. Ollaan kunnossa ja kunnolla, kun liikutaan siellä lasten seassa ja lasten kanssa. Ja meillä on tietenkin täällä myöskin lapsi mukaan töihin päivä. Eli täällä pidetään lisäksi ministerin kyselytunti, jossa lapset voivat kysellä minulta sitten erilaisia asioita. En tiedä, tuleeko siellä mönkiä kysymyksiä vai minkälaisia kysymyksiä siellä tulee esiin, mutta näillä mennään tällä viikolla lasten oikeus liikenneturvallisuuteen edellä. Nähdään taas parin viikon päästä.